No niin, se on Foremies tässä, terve. Nyt ollaan vähän erilaisen videon parissa. Ollaan katsomassa, mitä mun talvipäkistä löytyy. No niin, eli käydään läpi, mitä meikäläisen talvipäkistä löytyy. Mulla on tosiaan erikseen talvipäki ja kesäpäki. Ja syy siihen on se, että mä en halua talvella heittää niitä kiekkoja, mitä mä heitän kesällä, että ne hukuu esimerkiksi lumihankeen. Se on esimerkiksi täällä Oulun seudulla yleensä aika niin kuin mahdollistakin jopa. Talvipäkinä mulla toimii tällä hetkellä tämmönen vanha Innovan päki, mikä mulla oli ennen eka oma kunnon päki. Se on talvipäkiksi joutunut ja ei mitään, lähdetään kattoon suoraan, mitä kiekkoja meikäläiseltä löytyy. Putteriosastolta meikäläiselle löytyy ihan puttiputtereina niin ainoat kiekot, mitkä ei ole Innovaa mulla, on Logicit. Eli mä puttaan Logicilla. Johtuu siitä, että näissä on sopivan matala tämä profiili omaan käteen. Ja en ole vielä Innovalta löytänyt ihan vastaavaa samanlaista. Hyviä kandidaatteja on mutta näillä mennään vielä toistaiseksi. Ja pehmeällä muovilla totta kai. Saa hyvän gripin. Sitten pitkiin putteihin, niin kuin kesälläkin, löytyy Mirage. Tää on tosi liitävä putteri. Tällä pystyy putota vaikka 30 metristä ja jaksaa tiensä korille asti. Ja sitten puttereita vielä vakaita löytyy pari kappaletta. Löytyy Champion Toro. Tosi mukava. Lentää aika lailla suoraan. Lopussa on varma feidi. Tykkää heittää talvella semmosiin 50 väyliin. Sopivasti menee aina korille. Ja sitten toisena tosi vakaa pigi. Tämmönen joku oikein superhieno erikoisversio. Tää on vakain pigi, mitä mä oon itse heittänyt. Sopii hyvin talvella semmosiin kunnon hysselähäreihin ja muihin vastaaviin. Kyllä mä tiiltäkin heitän sitten aina välillä. Ja myös jos rystyllä pitää lähestyä semmosia 4-50 heittoja, niin monesti tulee pigillä heitettyä myös ne. No sitten, midareita. Meikäläiseltä löytyy päkistä 4 kappaletta. Aloitetaan alivakkaimmasta. Rollo. Tää on aika uusi kiekko yleensäkin, mutta tykkään tosi kovasti semmosiin tietynlaisiin heittoihin. Yleensä heitän käytännössä pelkästään rystyllä, vähän niin kuin kaikkia midareita. Jos mäkin heitän tämän pienessä hyssessä rystyllä, niin tää kääntää kyllä yli ja jatkaa loppuun asti sinne oikealle. Eli ei kyllä palauta koskaan. Hyvä kiekko tietynlaisiin heittoihin. Sitten löytyy vähän suurempi, vähän vakaampi Stingray perusmuovilla, DX-muovilla. Tätä mä oon heittänyt jo monta talvea ja tän kun laittaa pikkuhyssässä, niin tää suoristaa ja jatkaa loppuun asti ihan suoraan. Ei mene oikeastaan oikealle eikä vasemmalle sitten, että pysyy siinä linjassa loppuun saakka. Tosi hyvä semmosiin 5-60 pilliväyliin, jos haluaa rystyllä heittää. Sitten on uusinta uutta First Runin Foxy. Tää on Star-muovilla ja tykästyin kyllä heti tähän kun tätä ensimmäisen kerran kokeilin. Tän kun heittää pienessä ihan pikkosessa hyssessä, niin tää suoristaa ja sitten puskee vaan eteenpäin. Ja 6-70 metriä asti, niin itselle semmonen oikein mukava rystykiekko. Ja viimeisenä aina on tykännyt heittää Rockia. Rocky 3 on vakaa yksilö. Tätä on kiva heittää ja laittaa flättinä tai pikkuhyssässä, niin se aina menee tuonne vasemmalle. Ja monesti esimerkiksi köykkyrissä, niin sillä mikä kesäisin on kesäisin on saariväylä hazardilla, niin talvella, kesällä molempina niin heitä yleensä Rockilla sen ihan rystyllä. Sopii tietynlaisiin heittoihin mulle tosi hyvin.
No sitten fairway drivereita. Niitä löytyy meikäläiseltä aika monta kappaletta. Katsotaan tästä läpi, niin löytyy ensimmäisenä tämmönen Hawkeye. Taitaa olla Halo muovilla. Tää on aika alivakaa yksilö. Monesti heitän tätä kämmenellä ja se sitten kippaa yli ja semmosiin dumppaaviin heittoihin, mitkä haluaa päätyä vasemmalle, niin tää on tosi hyvä semmosia. Sitten löytyy Star Leopardi. Tää on jo aika vanha, ainakin 10 vuotta. Silti toimii tosi hyvin. Yllättävän vakaa jopa, vaikka tää on vielä alipainoinen, 170 grammanen. Tätä mä käytän monesti semmosia, että heitän pienessä hyssessä ja se suoristaa ja kääntää vähän yli ja liitää. Lopussa ehkä jopa vielä vähän palauttaa takaisin. On tosi mukava kiekko ja tällä saa kyllä tarkkoja heittoja heitettyä. Sitten on vähän niin kuin varakappaleena Leopard 3 DX-muovilla. Myös vähän alipainoinen, 169 grammanen. Monesti tulee tätä heitettyä sitten ihan jos tarve on, niin enemmän rystyllä. Mutta sitä tulee hyvin harvoin tarvittua. Sitten on DX-muovin T-Birdi, 175 grammanen ihan täyspainoinen. Ja tätä mä käytän kanssa semmosiin ylikääntäviin heittoihin, mitkä liitää eteenpäin. On myös yllättävän vakaa tälle muoville, mutta pitää osata heittää oikealla tekniikalla. Kyllä tämän saa heti käännettyä ylikin, jos tämän riuhtasee. Tosi kätevä. Ja viimeisenä on sitten Jampperi T-Birdi. Tää on jo vähän vakaampi, että tämän pystyy heittämään aika lailla flättinä. Tää pitää sen heiton aika loppuun flättinä, saattaa vähän käyttää yli, mutta aina palauttaa kuitenkin takaisin oikealle. Elikkä on tosi kätevä talviväylille. Ja sitten tänne vielä tipahti, niin löytyy oikein vanhaa kunnon herkkua Banshee Champion muovilla. Tää on aivan pillisuora. Tän kun laittaa johonkin suuntaan, niin se vaan menee sinne suuntaan ilman minkäänlaista reaktiota oikealle tai vasemmalle. On nimenomaan talvella niin tosi kätevä kiekko monella suoralla ahtaalla väylällä. Sitten on meikäläisen päkin kulmakivi, eli Firebirdit. Ilman näitä niin ei tulisi kierroksista mitään. Mä heitän varmaan puolet väylistä yleensä aina Firebirdillä. Talvisin varsinkin. Mulla niistä alivakaimpana ja myös pisimmälle lentävänä on tämä Star Firebird, aika vanha ja kulutettu. Tämän kun laittaa flättinä, niin tää kääntää yli. Lopussa sitten palauttaa kuitenkin, mutta suora kiekko lentää sinne 80 metrin saakka mulla talvella. Sitten 2 aika samanlaista Firebirdia, toki eri muovilla, että on G-Star-muovinen ja sitten on Star-muovinen. Molemmat on semmosia ei liian jyriä, näillä voi heittää suoraan. Tää Star-muovinen menee ehkä vähän pidemmälle kuin tämä vihreä G-Star-muovinen, niin niillekin on omat paikkansa. Riippuu vähän kelistä, niin tästä G-Star-muovisesta saa pikkasen paremman otteen. Se on vähän pehmeämpää muovia. Ja sitten erikoiskiekko. Factory Second Firebird. Tätä jyrempää Firebirdia ei kyllä varmaan kellään ole. Tää on semmonen, että tämän kun heittää flättinä, niin ei se lennä 5-60 metriä pidemmälle mitenkään. Tää on niin jyrää, että se aina puskee tonne oikealle ja löytää kyllä aina tiensä perille, minne haluaa heittääkin. Ei haittaa tuulet eikä mitkään tähän. Sitten on meikäläisellä yksi jokerikiekko täällä mukana vielä. Ei välttis tarvis, mutta vanha Innovan tekevä PD ilman stämppiä. Tällä pystyy heittämään ihan pikkasen pidemmät heitot kuin tuolla Firebirdillä, mutta tuskin yleensä tulee tarvittua, mutta on kuitenkin varalla sitten tarpeen tulle. Ja sitten meikäläisen distance driverit. Niitähän ei moni heitä talvisin ollenkaan, mutta tälleen fore-pelaajana niin kyllä mä ainakin itse heitän ja
Ihan sama jos muut ei heitä, niin meikäläinen heittää kuitenkin. Täällä multa löytyy alivakaimpana Sidewinderi. Tää on tosi hyvä kiekko semmosiin, mitkä haluaa, että ne päätyy vasemmalle. Eli tän voi heittää taivaalle pienessä antsassa, niin se lähtee puskemaan sitten sinne vasemmalle, pitää sen antsan aikalla loppuun saakka ja lentää kyllä mukavasti sitten tuoden metrejä. Varmaan 90 metriä asti ihan helposti, jos kunnolla viskasee. Sitten on vanhempi Starflight, ainakin aika kulutettu Ken Climo-versio. Tää on kiva heittää flättinä. Tää pitää aika lailla loppuun asti sen linjan, mihin se heittää. Lopussa tulee pieni fade ja tälläkin saa talvella vähän ne pidemmät heitot heitettyä. Ne 8-5-90 metrin saakka. Sitten on meikäläisellä muutama dessu, olisiko 4 täällä. Alivakaimpana on G-Star dessu. Just vähän märemmille keleille, oikein kätevä. Kuitenkin vakautta löytyy sen verran, että voi heittää ihan huolella. Sitten on kulutettu rikidessu. Nämä punaiset rikidessut on ollut itselle aina semmosia, että on tykännyt. Lentää just silleen niin kuin itse haluaa. Tää on aika suora, mutta kuitenkin tosi hyvä feidi tulee sieltä lopusta, että saa niitä tarkkoja 85-90-siäkin heitettyä tällä kiekolla. Sitten on pari vähän jyrempää dessua. On tämmönen toisenlainen rikidessu, vähän erikoisempi versio. Ja tällä mä enemmän heitän sitten semmosia vähän lyhyempiä heittoja, mitkä varmasti haluaa isolla feidillä saada tonne oikealle. Samalla lailla sitten myös tämä Evelina dessu toimii. Tuo rikidessu pitää olla 2 kappaletta, vähän samantyyppisiä kiekkoja. Mutta jos pitäisi arvioida, niin sanoisin, että tää lentää vähän pidemmälle kuitenkin kuin tuo rikidessu. On vähän enemmän liitoa tässä. Ja sitten lopuksi on vielä tämmönen kunnon distance-jyrä Star Corvette. Tällä mä heitän talvella, jos on sitten semmosia oikeasti pidempiä väyliä, yli 90-siä, niin kuin Heroesissa saattaa olla, niin tällä tulee sitten heitettyä välillä niitä. Toki tää on sen verran alivakkaa, vaikka nyt lentonumeroista näkisi, niin sen verran alivakkaa kiekko, että ei tällä voi kovaa vastatuuleen heittää, että muuten kippaa yli. Siinä oli meikäläisen kiekot talvella, mitä mä heittelen. On varmasti, jos keskiverto pelaajaa vertaa, niin ehkä vähän nopeampi päki, mitä muilla talvisin, mutta mä sanoisin, että fore-pelaajilla yleensä on ehkä vähän nopeampi päki, mitä keskivertopelaajalla on. Mutta kommentoi alas, mitä mieltä olit meikäläisen päkistä ja nähdään kuule seuraavan videon parissa jollakin radalla mahdollisesti. Se on moro!